Näyttää tosi turvalliselta, kun jätkä seisoo siinä nuke kädessä. Kyllä. Koska mä oon persestä, niin mä otan vielä tota typerän Red Alloy Wirein ja Leverin mukaan. Mm. No niin, Maserator, pääset taas töihin. Ai niin, sä meet heti tunkeeni torei sinne. Ow. That was moderately painful. Except not really. Vittu, tää on kyllä paskaa, kun... Toi Nether Iron Ore sanoo, että se menis 4 Iron Dustiks, mut sit se ei oikeesti meekkö. Tydy. Ei pääse suuntaan tuo. Sähän mä... Mitä me halutaan räjäyttää? Hellfort. Eli meidän pitää löytää sellainen. Jep. Heading in a westward. Precious resources. Joo, suunnataan nyt vaikka länteen. Mä kyllä tarviin tollos. Jep. Tää maksaa vaan ihan saatanasti EMC:tä, mut meillä kyllä on sitä nyt, kun meillä on se täys Power Flower jauhamassa. Mm. Täällä on melkein täys. Soul Sandy pääsee päälle, ei pysty boosta. Mm. Pystyy vaan hyppimään. Mennäänkö vaan läpi suoraan tällä mun vitun masinalla? Laavamers, mut ei se mitään. Mm. Mun käsittääkseni ne kaikki laavamerit on varmaan silleen about samoilla korkeuksilla. Siellä ne ragee ulkopuolelle ne sikamiet, kun ne haistaa sen, että mä tuhoon niitten oreja. Mihin mä jäin muka kiinni? Tässä on jotain. Jotain veiluu. Shrug. Invisible wall. Demons. A wizard did it. Mä oon ihan demonien kannan. Eiks tää lopu ikinä? Kuulemma pipplirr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 r
Mä kaivun vähän tohon toiseen suuntaan. Aha, hups. Täällä on... Eiku ei ookka. Mä luun, katoin verran. Ahaa, täät pääsee ulos. Luolaan. Where? Musta tuntuu, että meidän pitäis mennä ylemmäs. Joo, ehkä. Mä nyt kadotin lossin suhun, mä en tiedä mihin sä menit. Mä oon sun peräs. Joo, tähdätään vaan ylöspäin. Okei.
Mitä vittu käsi tekee jossain luu alas? Mä oon mun gästi explosive shotil. Power armoroidut homot tulee vaan ruin your shit. Me ollaan kuin 500 metriä vasta meidän spawn pointista. Vittu kästi. Tota en välttämättä vanilla se olisi tehnyt. What? Toi oli se AOE-moodi. Mihin suunta? Jaa. Mennään tän. Sinne minne pääsee helposti. Helvetissä ei kyllä tietenkään pääse mihinkään suuntaan helposti, mut... Up and away! Well, down to be precise. Jep. Mä nyt jo onnistuu kadottamaan sut. Mun koordinaatti miinus 475 plus 241. Ah, siellä. Se. Pum. Niin, mä piti suuntaa tonne länteen. No, länteen. I'm alright. Mä vaan näen mitä. Eli säkin putosit laavajärveen. Jep. No jaa. Hyppäsin, on ehkä tarkempi. Niin, no putoaminen on hyppäämisen luonnollinen seuraamus. Hop. Onneksi tässä vaiheessa voi olla vaan not give a shit. Kyllä. Siellähän raivootte. Bam. No. Mitä sä haluaisit tehdä? Mä haluaisin hypätä vähän enemmän eteenpäin. How about not giving a fuck? Aha! We are in business. Time command, to... we have found our target. Prepare to assault far. The fortress. Aseta tänne yks. Tultiinko me hakee täältä Hellportista jotain? Ei varmaankaan. Ei me suoranaisesti tarvita täältä mitään. Ok. Bombs away. Vai asetetaanko me kaikki kolme ja sit sen jälkeen vastata? I'm taking that as a no. Fire in the hole. Gästi itke. Saa sitä itkeä.
Mä pistin varmuuden vuosi 2. Sijat vaan räjähtelee, kun toi kästi yrittää meitä. Ja sit ollaan meidän jälkiin kohta. Kohta pitää murhata. Jep. Tässä on kyl... Tää se on ihan hyvä kolo. Jep. Nyt Fortista ei kyl vissiin hirveesti jäänyt jäljellä. Joo. No jäi sinne pari tosta huttia tonne ilmaan. Kyllä se mun mielestä jatkuu tohon toiseen suuntaan. Niin kuin tiedät, niin nää on taas hirveen massiivisia sprawling overbuilt monstrosities. Lennätä. Niin ja lentäminenkin on optio. Se on vaan vähän hazardia aina ottaa ui, tota... Ui! Jätsä! Tää jatkuu tonne kallion sisään. Coolness. You know what to do. Otas ne. Katsi jatkuu tänne. Okei. Mihin pistetään paukku? Tähän. Okay. Sitten mennään katsoa sen samaa paikkaa kuin tota, missä me on just oltiin. Miksi mut tulee jotenkin elävästi Starship Troopers mieleen tästä? Vittu sänky. Fire in the hole! Eikö sinä toisen paikkaan? Tänne suuntaan. Fire in the hole! Kyllä tässä on hyvät näköalat. Ikään kuin niinku tästä... Tuli vähän jäljestä tummu. Jep. No, se oli vaan yksi tällä kertaa. Silti ihan hyvän montun teki. Niin ei ne zombi pigmentit tähän niinku tästä suutu. Niin. Niinku ei niitten mineraaleja saa viedä, mut kyllä niinku ydinpommeja pystyy räjäyttelemään tässä naapurissa. Jep. Ah, sieltä tulee lava waterfallit alas. So beautiful, so deadly. Ah, feels good man. Deadly? Deadly you say. Okei. Onko tää vielä mitään räjäytettävä? Kyllä se sitä forttia jatkuu edelleen sinne. Okei. Hnnk! Moi. Aika place. Meillä on blaze powderi, mutta onkohan meillä blaze rodeja? Mipii! Se tuntuu, että se putosi jonnekin tänne. Mitä tää on? Mikä sä oot? Pam! Räjähdy. Aijaa, se oli varmaan vaan nether coali. Okei, okay, mä oon vaan saanut goldingot, vissi zombie pigmentit. Joo, zombie pigmentit pudottaa niitä. Haluttiinko me se blaze rod? Joo. Saataisko me toi blaze jotenkin tuolta pois? flying backstab. Se oli dynamic quentori. Se oli kyllä kieltä. Mä harhautin sitä. Okei, okay. Yritäis vähän lisää forttia räjätettäväksi. Yeah.
Ha, tuo. Hau. Tää oli se, missä me just räjäytettiin vissi. Tai sama forttihan tää on, mutta... Joo, sama fortti. Jöks, jöks. Tois ollu koomisti, jos toisi hakannu mua sille, että mä putoisin tosta alas. Tuotaanko me nää molemmat sillat vielä tästä ja sit lähdetään takas? Joo, mikäs siinä? Okay. Täällä on muuten... Tuolla on muuten tota Blaze Spawneri tossa yhden sillan siinä päässä. My flesh, it burns. Minne sä joudut? Mä yritin hypätä tosta tohon sillalle, mut ei riittänyt löpö. Nyt mä uin täällä millimetri kerrallaan rantaa kohti. Ja välillä kuuluu aina. Sikamies tulee kans uimaan mun kans. Oh, mäkin näköjä. Meidän preservaat toi Blaze Spawneri. Ja huvin vuoksi. Pistän tähän waypointin. Joo. Meillä on ainakin yksi Blaze Rod. Good. Sillä on itse asiassa aika korkea EMC-arvo, 1500. Niin no, ei se kauhean helppo loppupeleissä saada, pitää tulla helvettiin ja kaikkea. Oh. Löytää Hellfortti. Ei nyt mun mielestä käsittääkseni oot spawnerettu mihinkään mua kuin Hellfortti. Täällä on kans Blaze Spawner. Nuke it! Nuke it, Rico! Fire in the hole! Ah, oh, fuck! Näillä jaloilla ainakin pääsee minimum safe distance aika häipäkkää. Poff! Sikamiet vaan tippuu kun maa katoo alta. Yep. Still not giving a fuck. Pitäisikö meidän pistää joku yksi oikein vitun iso räjähdys? Mulla on vielä 8 ydinohjusta mun taskussa. Okei. Okay. Pääseekö me tästä hyppäämään? Ei kyllä salee. No sinne pääsee, mutta ei niinku tonne toiseen torniin niinku mitenkään. Olisiko tähän? Anna. Hyppää taas ylös. Laitetaan tähän tota... Niinku... Mitä vittu tää?
Gravelin. Nether Graveli. Niin, tai sit ihan normaali Graveli. Mitä se tekee helvetis? Toi on normaali Graveli. Mitä sä teet helvetis? Vastaa heti. Jep. Niin, johonkin tähän vissiin. Joo. 4, 5, 4. Mihin me mennään kattomaan? Ehkä tonne. Joo. Ok. Fire in the hole. Run like hell. Paitsi et ei me varmaan edes niinku tunnettais mitään kippua tuo, mut... Joo. Voi olla ihan hyvin Blast Radioksen sisällä tässä panssarissa. Nops. Ääni matkustaa kyllä hitaasti Minecraftiassa. Jep. Jep. Neljä ydinohjusta voikin sit säästää pahan päivän varalla. Jos pitää vaikka tulla tos helvetti. Niin. And wreck their shit. Niin. Tsekka. No pilarit menee ihan tonne laava allekin. Joo, niin näköjään menee. Mä en ainakaan näe siis ihan niinku tonne loppuun asti. Mä vaan näen sille, että toi kuoppa vaan on tossa ja se laava vaan katoo johonkin. Pitäisikö meidän käydä jetpackillä vähän tutkimassa? Mennään pieni hetki, että se on ladattu. Joo. Aivan se vieläkin lataa sitä. Totta. Joo, siellä on bedrocki. Helvetissäkin on bedrocki. Mikä kuin helvetin asukkaat olisi tarvinnut vielä yhden syyn vihaan meidät lisää. On ne sekamiehet ihan kivoja, jos niiden mineraaleihin ei koski. Siinä se vaan paskoo jotain blokkeja. Paskon netherrackkeen pois. Niin. EMC1. Jep. Se taisi tehtyä jotain orea just menee. Se on mahdollista. It is possible. Now this is a fucking hole. Vähän ahdistava olon. Joo, pikkasen. Laavasta tehty reikä. Pitäisi täällä jotain sieniä. Mulla, että ne on ollut just silleen siinä Blast Radioksen ihan niinku yläpuolella, ja sit ne on vaan popannut ulos maasta sit. Eikä obliteroitunut niinku kaikki muu. Niin. Harvestaa jotain sieniä jollain ydinpommella. Well, as long as it works. Jep. Olisiko tää täs? Palataanko takas? Eiköhän palata takas vuori kotoon. I think hell has learned its lesson for now. The lesson being, we're kinda dicks. Kyllä.